3, 2, 1, aja 3, oikee eri 3, vasen helppo yli 6, vasen eri alas ja oikee K aukee 7, oikee K aukee 7, vasen eri pitkänä ja oikee täyttä 8, vasen helppo 9 rytkyjä, vasen helppo 9 rytkyjä, nypyltä oikee K, nypyltä oikee K, 3, pikku nyppy ja vasen K, pitkä paali lopussa, muista se paali lopussa, 3, oikee nopee älä, 6, nypyltä oikee täys miinus 100, oikee nopee älä ylös 3, vasen eri alas 4, eri alas 4, oikee täys miinus 6, rytkyjä, oikee helppo ja vasen täyttä 6, oikee täys miinus yli 8, nyppy oikee laita täyttä soralle 6, nyppy ja vasen helppo menee 120 alas, oikee nopee 5, oikee täyttä 110, vasen täys miinus 120, nyppy vasen laita täyttä 7, oikee lyhyenä ja vasen eri yli 4, eri yli, oikee täyttä 8, pikku nyppy ja vasen nopee pyöree 120, mene. Nyppy keskeltä täyttä silta 400. Oikee täyttä 5 ylös. Ja nyt muista, sit tulee se nopea risteys. Pikku nyppy täyttä 5, nyppy vasen laita, sido! Jarru 5, oikee nopee pyöree, sido! Ja oikee nopee pyöree. 4, nypyltä vasen nopee pyöree. Siitä vasen nopee pyöreenä. 100, oikee helppo pitkä lopussa yli 8, vasen eri lopussa yli 6, vasen eri yli lopussa 6, nyppy 3, oikee K, varo kivilinjalla, siellä oikee K, varo kivilinjalla 6, vasen täys miinus 100, nyppy oikee laita tarkasti 3, nyppy oikee laita täyttä tarkasti se 150, ja nyppy tarkasti 3, oikee eri, ne jatkuu 5, vasen helppo pitkänä yli 2.30, mene, vasen lyhyenä ja oikee täyttä yli 120, nyppy täyttä 4, pikku nyppy vasen laita täyttä, vasen nyppy vasen laita täyttä ja oikee täyttä 8, nyppy vasen lyhyenä ja oikee täyttä 8, pikku nyppy täyttä 100, oikee täys miinus ja vasen tiukka risteys 100, tiukka, vasen täys miinus siellä suoran päässä 7, oikee täyttä 5, vasen eri, nyppy ja oikein nopee pyöreenä menee. Nyppy ja oikein nopee pyöreenä. Muista siellä 8 menee. Vasen täyttä 130. Oikein lyhyenä ja vasen eri 5. Eri. Ja nyppy oikein laita täyttä 3. Oikein eri lyhyenä yli 7. Nyppy ja vasen nopee pyöree. Nyppy ja vasen nopee pyöree 3. Oikee K 5. Nyppy ja vasen täys miinus pirun pitkä 6. Oikee nopee 7 ylös. Siellä oikee nopee ylös 7. Vasen K yli ja oikee täyttä 4. Vasen helppona 3, oikee täys miinus lopussa yli 4, oikee K, 100. Nyppy oikee laita täyttä 4, vasen täyttä 3, pikku nyppy ja oikee täyttä 100.
Nypyltä vasen täys miinus. Nypyltä vasen täys miinus. Vasen eri ja oikee täys miinus pitkänä yli. 100. Oikee täys miinus pätkänä yli. Pikku nyppy ja vasen helppo pitkänä 3. Oikee täyttä 150. Helppo pitkänä ja oikee täyttä. Vasen laita nyppy tarkasti 6. Oikee helppo lyhyenä 2. Ja vasen helppo 3. Nyppy täyttä 8. Vasen helppo 6. Ja pikku nyppy jatkuu oikee täyt miinus 170. Oikee täys miinus. Vasen oikee helppo lyhyenä sumppuun. Muista oikee helppo lyhyenä sumppuun 3. Pidä. Vasen eri. 2. Ja pikku nyppy oikee helppo 3. Vasen täyttä ja oikee täyttä ja maalia 110. Ja vittu, että tuli hienosti.